Mä oon Päivi ja 49-vuotias. Mä käytän tätä aamuin illoin tätä sarjaa just sen takia, että tulee niin raikas hyvä olo ja oon huomannut, että tehovaikutuksia on. Kimmosuuden lisäksi myös nuo rypyt niin on hieman tasottunut, mitä naamassa näkyy. Ja niittenhän ei tarvitse mun mielestä meidän iässä enää kokonaan poistuakaan. Ne kertoo elämästä ja elämän ihanista asioista, mitä tässä elämässä on koettu. Tuubit on täynnä täyttä tavaraa, jotka saa sun ihos hehkumaan ja loistamaan ja voimaa hyvin. Tosiaan vuoden verran olen käyttänyt tätä hyaluronin happoseerumia ja sitten löysin vähän perästä tämän tehovoiteen, joka kuuluu tämän seuraksi ja pitää kosteuden iholla paremmin sitten, kun niitä kumpiakin käyttää. Se hyvä mieli, mikä tulee, kun iho on hyvä, on aivan mahtavaa. Ei kiristä, ei purista, ei hinkkaa, ei hankkaa. On tosi semmoinen eläväinen ja raikas olo. Että kokeilkaa, ette te muuten sitä tiedä. On siis ihan superit.